Nyt on Por Expo viikko ja me ollaan täällä Timon kanssa vaan tekemässä duunia Por Expoilla. Täällä ahkera työntekijä. Miten meillä Timo menee? Meillä menee tosi hyvin, me ollaan ahkeria. Nyt kannattaa olla kuulolla, täällä tapahtuu ihmeitä. Ensimmäistä kertaa Por Expoilla on tämmönen kaapelihässäkkä tulossa ja tsekkaillaan mitä, minkälainen se tulee olemaan. No, mitäs ihmetellään? Olisiko hyvä? On se aika pro tää Timo oikeesti. Sillä on oikein special tools, sitä muutkaan edes tiedä. Edes valmistakaan tiedä tämmösiä olemassa, tämmösiä vaihteita. Ammattimies. Kyllä. Tää on kyllä aika rahea tää meininki, että täällä niinku ihan kallellaan nää tolpat täällä ja Timo vaan roikkuu tuolla kuin apina. En kyllä tohon munkaan autoon hirveesti luottaus, mutta kyllä se vaan kestää siellä. Edelleen. Mut Timohan on mulle, että ei se omaa autoa kyllä laittais. Mä teen tulitöitä. Joka kerta kun mä ollaan täällä messuilta, niin aina ollaan valitettu. Äsken mä oon kerran jo tehnyt, kukaan ei edes nähnyt. Koitetaan, onnistuuko sama uudestaan. Onko siellä kaverilla tulityökorttia? Ei oo voimassa. En tunnu tota kaveria muuten ollenkaan sitä sanomista. Alright, täällä katselee vähän miten tää homma toimii oikeesti täällä. Ensimmäiset vetää, että täällä on valmiina jo. Check it out. Tää niinku liukuu ihan hyvin. High five! Saitko videolla? Se on näin laki. Paha näin. No, tää on mun mielestä tähän helkkärin oikea asenne, että niinku tällaista jälkeen pitäis tää oikeesti saada aikaiseksi. Jos tehdään, niin tehdään täysin. Eiks näin se mene? Nimenomaan. Mut pari kertaa on kuitenkin kapulavaihto onnistunut, et ei se ei huono yrityksiä yhtään. No niin, ja missä me taas ollaan Timon kanssa? Ollaanko me messukeskuksella? Normaalisti ihan. Juuso, ota zoomi kelloon. Messut aukesi 9:00. Osoitamme auki. Kello on, oho, 9:30. Oho, espanjalaisista. Hey, it's the cocky time, Port Expo. Ding, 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 ding. Läpää, Mr. Joona. Täällä on joku uusi tyyppi. Joku uusi tyyppi. Itä-Savo, big time press manager in the hood. Mä en tiedä, toimittaja. Joo, mä oon virallisesti freelancer toimittaja. Freelancer. Oman elämänsä Ulla Appelsi.